No niin, meillä on nauris.fi vieraana tässä Santeri Helinheimo, muun muassa Koukussa-sarjasta. Mites Santeri, tuleeko mieleen parasta leffaa ikinä? Paras leffa ikinä, tai ainakin tällä hetkellä, on tuli mieleen semmoinen Oh Lucy, joka oli japanilais-amerikkalainen elokuva, jonka näin viime keväänä yksin leffafestareilla. Ja, se oli tämmöinen, missä tämmöinen japanilainen nainen rakastui englannin kielen opettajaansa ja lähti sitten sen perään Amerikkaan, kun tämä opettaja muutti Amerikkaan. Ja se oli jotenkin, oli semmoinen leffa kyllä, että siinä se juoni yllätti kyllä koko ajan ja siinä oli jotenkin semmoisia erikoisia tilanteita ja jotenkin semmoista häpeilemätöntä noloutta tuotiin myös esille. Se oli niinku ihana leffakokemus siinä mielessä, että jotenkin ei menty sen perinteisen kaavan mukaan oikein missään asiassa, että koko ajan yllätyttiin hyvässä ja huonossakin asioissa. Selvä, kiitos. Joo.